Tervetuloa Dunevilleen. Jos katsot tätä YouTubessa, niin muistakaa tykätä ja mahdollisesti ehkä liittyä kanavan seuraajiksi. Muuten YouTube-algoritmi unohtaa yksinkertaisesti mun olemassaolo ja kaikkien mun videoiden. Joten siinä on yksinkertainen tapa, jos kiinnostaa auttaa. Ja nyt meillä on uusi miekka. Ja täällä on näitä epäkuolleita lisää, niin vähän testaan näihin. Tästä on ehkä, tätä on ehkä kivempi katsoa tätä peliä, jos se on niin kuin tästä näkökulmasta, mutta mä itse tosiaan niin kuin tulee huonommin osuttua erilaisiin kohteisiin, jos katsoo vähän tätä sivusta. Vääristyy vähän tuo näkökulma. On merirosvolaiva taas. Oho. Summon Sword. Tällä kaverilla ei kyllä ollut hirveästi hyötyä siitä. Tuo paralaisi olisi voinut olla ehkä hyvä siinä. Jos olisi Juslania jo vastaan joutunut nyrkkitappeluun, niin pieni tässä on niin sanotusti kahlaamo. Tästä näkökulmasta näkee kyllä ihan törkeen paljon paremmin. En näe ketään vartijoita paikalla. Pakkohan niitä on olla. Noi ei näytä hirveän vihamielisiltä ainakaan vielä. Aina likööriä. Dunevillen. Huoltolaiva. Siinä on kyllä kaikenlaista. Muun muassa virveleitä. Yps. Saattaa lähteä vahingossa mukaan. Pienellä seikkailulla mä oon taas löytänyt ihan hirveen kasan romua.
tästä lähtien. Jahas. Jahas. Hullulle ei saisi antaa niinku korkean tierin aseita. Pääsi taakse. Ikävästi. Prophetess, it's good to see that you're here. Just follow the hallway down into the cave. That Starling man is on the ship. Or whatever you want to call it. No, mikä muu on kuin laiva. Sehän on ilmalaiva. Well, he can't have built it all by himself. Just look at that thing. It's unbelievable. I know.
But apparently those steel spiders helped him. Interesting creatures, really. With enough of them, we could build another sun temple. Huh, probably. Still, it would be better if he used his machines to keep those Neramis fanatics out of our city. Trusting in the seal of a Neramis sinistropist. It's naive, if you ask me. Well, you can't say that it doesn't work. So far, if entropy is anything, it's unpredictable, Marek. 5 out of every 10 students do not live to see 30 winters. Ugh. Anyway, let's just hope that the Grandmaster knows what he's doing. This madness has to stop. Onko täällä arnisteja? Onko täällä arkanisteja? Ah, you. We were told you'd be coming. You're from Nerum as well, aren't you? Ah, just curious. They say the Starlings and Anku have built a similar ship. Did you know that? I'd really like to know if they've made it to the heavens. It's a fascinating piece of technology, it truly is. If only Lashari could see this. Niin. Tuosta se on Spellwordi, oho. What he did ask for was a tube. You, I don't want to be nosy, but is it true you were inside the memories of a dead Parian? That is incredible. Mm. Walk blessed. Exactly. Now bring him a new one. Chop chop. Tämä on hauska nimi. Well, well. You are the one everyone is talking about. Kermai Kazor Tatakajin. Niin, me nähtiin toi ulkona kaupungin lopulla. Material, not help. To be honest, with all those brutes hammering on Gertrude right now, he is more concerned for her well-being than for his own need to be helped out. Ah, Gertrude. That's her name. It expresses both elegance as well as dignity, don't you think? In her embrace, we will find the ancient fathers. That's the deal, yes. Even though he wonders what you hope to find up there. Anyway, enough talk. They say you are quite skilled in finding things, and there are things that need to be found to finish Gertrude. Sakobaku copper alloys and a Pyrian crystal cube. Find them. The sooner, the better. Well, that's the challenge. The alloys can probably be found in one of the old Starling mines in the Powder Desert. The crystal cube. That's a bit more complicated. But as far as he knows, you might find one in Thalgard. In the time of the expansion, there was a famous Starling tinkerer working under Dalmarak. And he must have used similar cubes in his work. Here, I'll mark both locations on your map. Please, don't die. That would be most unpleasant. Ah, and one of the Arcanists was so kind as to put a teleport rune in the cave. So you can use this scroll to return here. Kiitos. And now, excuse him. There's a lot to do, and Gertrude does not like to be kept waiting. Joo, kannatti ottaa etäisyyttä ja... Ah!
Ei ollut sentään karhumodia tässä. Se kuuluisa modi Skyrimissä, mikä muutti, korvasi kaikki hämähäkit karhuilla. Ja ne te käyttäytyy täysin samalla tavalla, että ne hyppää katosta sun niskaa. Tää ei kyllä löydy nyt yhtään myrkkyä. Sharp Beaks Peacocks. Okei. Okay. Näissä mitä Air Peacocks on? 6 kiloa. 4. Terotettu Peacocks on 4 kiloa. Tätä ei muuten aikoihin tullut löydetty. Mä oon varmaan jättänyt sen arkkuun ton blueprinttikokoelman. Okei, toi on koko paikasta kertova. Tän takia meillä on toi shock resistance päällä. Mä taisin luvata, että pistetään staminaan, niin pistetään nyt sitten.
itse asiassa noin taitaa olla vastustuskykyisiä nimenomaan sähköä kohtaan. Tuli kohti. Ja kyllähän nuo tuliloitsut on yleiskäytännöllisempiä kuin jäädytysloitsut, mutta sitten taas kun niillä on useimmilla otuksilla vastustuskykyä tuliloitsuja vastaan. Niin sille ei nyt oikeastaan pois sitten mitään. Tämä on tämä paikka, missä ollaan käyty, ja sitten mennään, joudutaan meneen tuonne kylään, missä oli epäkuolleita. Se meni aika hyvin. Tarpeeksi voimakkaat loitsut, tarpeeksi manaa, niin ja hyvä niin palautumisnopeus, niin pystyy. Kahdella kerralla loitsinta ilmeisesti tässä modissa välttämättä on millään tavalla niinku kustannustehokasta. Löytyy eksperttikirjoja, mutta mulla ei ole niitä aikaisempia vielä. Mielenkiintoinen kylä. Jos mä pärjään näin hyvin, niin mä yksinkertaisesti
Joo. Voisin vaikka kuolla. Vähän ehkä tuli ylimielisyyttä. Sillain niinku ihan pikkasen. Onneksi vähän niinku Pathfinding pukas tossa äsken kanssa. Tässä näkee just, että kuinka vanha peli tää on ja kuinka... Että on vaan modi ja ei oo välttämättä ollut aikaa ihan täysin niinku tota... Pathfindingia niinku... Depukatalla. Parantaa tää skilpi vähän tota selviytymistä. Mistä seuraavaksi tulee seuraava hyökkäys? Valtrisruuttia löytyy kyllä, mutta Vynruuttia ei oikein tahdo löytyä. Ja on tosi sääli. Onneksi mulla on nyt tää... Kylmyys.
paikka siis. Niin se on tuo alhaalla. Joutuu kiemurtelemaan tien tonne alas. Minkä takia mulla on se teleporttaamiskääry, että voi päästä tuolta vaan nopeasti niin pois. Hetkien toi oli joku semmonen, mikä piti tappaa. Nyt tulee kirveestä muuten. Ai se resistoi vielä kaiken lisäksi. Ja se vaan tuijottaa mua vihaisesti ja lisää. Niitä on 5 näitä myyttisiä. Silloin Butcher of Arkkikin.
kirjaa. Nyt on ainakin 9 siis. Black Libra. Superbarbaari. No mennään sitten eteenpäin vaan. Ei saa oikein muutakaan voi. Jännä kun täällä kaikki osaa heittää salamapalloja. Kirjoja.
Hämähäkkiä. Okei, nyt mun täytyy kokonaan ei tehdä sitä käydä pistämässä paaliin. Eikös? Se oli hyvä aika, kun näistä sai vielä sieluja lokivia. Mutta ei enää. Nykyään ei saa enää mitään kivaa luuttia. Tähän muuta mielenkiintoista. Ilmeisesti ei. Ellä. An outlander. Isn't this nice? Huh. You're the one that called the prophetess, right? Congratulations on passing. Well, any luck? Well, you know, according to the prophecies, the Star City has existed for tens of thousands of years now. In Asatoron's days, in the days of the Pyrians, and even in the days of those who were before them. In other words, if the ancient fathers have survived all that time, they will survive these High Ones, as you call them, as well. Maybe they already have. The steel machine, this beacon you have built on the Eye of the Gods. Isn't it possible that the Pyrians acquired the schematics from the Ancient Fathers? And even if that's not the case, and the Ancient Fathers simply choose not to intervene, can you really blame them? Look at what mankind has done to the world ever since they've been here. If the Ancient Fathers consciously avoid interfering, they have their reasons. Don't judge them before you have met them. No. Gertrude and everything you see here is the result of decades of work.
Not long ago, there was no threat at all from which he had to flee. What he wants is to fulfill his life's dream, his people's prophecies. That the Starlings one day return to where they came from, to their home. That's all. Perfect, that's them. Good work. Ah, he thought so. Very good work. Your reputation is well deserved. He does have help, but indeed, according to your standards, he did it on his own. You know, many things become possible when one uses brains instead of muscles. Yes, he didn't expect it, but you and your order have been of great assistance indeed. Give him one more day and Gertrude will fly through the heavens like a fairy. Ah, and you should go to the captain's cabin before you leave. Uh-huh. Your Grand Master arrived a short while ago, and it seems he wants to talk to you. Kapteenin hyttiin. Mitähän sillä on asiaa? Täytyis kyllä... Prophetess, have you found the missing pieces? Good. According to Kurmai, your journey will last 2 days. I've instructed him to first head for the Nexus Tower. According to the Starling writings, this is where the ancient fathers kept all their knowledge, the heart of the Star City, so to speak. Ah, and you will not be traveling on your own. The mercenaries, Sakharesh, Magistra Yaela, and her adjutant will accompany you. I expect you to be back in the temple in 1 week, with knowledge about the Numinas. As long as Shirim's barriers are holding, yes. However, we should not rely on them. They will be there when the ship leaves. Before you go, however, I suggest you return to Ark to properly equip yourself. Who knows what you will be facing up there? Alright, eli seuraavassa osassa matkustetaan avaruuteen. Steampunk-lentolaivalla.